Pensselit santaan. Nyt ruiskutetaan Boschilla. Uudet Boschin Spray Control-teknologialla varustetut maaliruiskut helpottavat maalaamista niin sisällä kuin ulkonakin. Nyt voit levittää lakkaa, lasyyreitä, dispersiomaaleja, pohjustusmaaleja, puunsuoja-aineita ja monia muita aineita. Boschin maaliruiskulla maalaat 3 kertaa nopeammin kuin pensselillä. Ja saat taatusti tasaisen pinnan. Täytä vain maalisäiliö. Ja maaliruisku on käyttövalmis. Sen säädettävä suutin mahdollistaa vaakasuoran, pystysuoran tai pistemäisen suihkun. Käytännöllistä myös ruiskutuksen jälkeen. SDS-järjestelmän ansiosta puhdistaminen on helppoa ja nopeaa. PFS 55 on kädessä pidettävä laite ja erittäin sopiva pieniin ja keskisuuriin maalattaviin kohteisiin niin kotona kuin puutarhassakin. Kytkimellä on helppo säätää maalimäärää portaattomasti. Työskentelyn iloa Boschin maaliruiskulla PFS 55. PFS 65 on kompakti ja kannettava laite. Käytännöllisen SDS-järjestelmän ansiosta se on nopeasti käyttövalmis. Maalimäärän säädöllä voit säätää ruiskutettavaa määrää neliportaisesti. Ruiskupistoolit kevyen painon ansiosta et väsy pitkäaikaisessa maalausurakassa, vaan voit maalata myös pään yläpuolisia kohteita ilman rasituksia. Vaikeatkaan pinnanmuodot eivät tuota ongelmia maaliruiskuilla. Mallineiden avulla on helppo tehdä koristemaalauksia. Mielikuvituksesi ei tunne enää rajoja. Maalaa kaikkialla miellyttävästi Boschin maaliruiskulla PFS 65. PFS 105E on monipuolinen ja liikuteltava laite, joka on varustettu elektronisella ilmamäärän säädöllä. Avaa vain kansi, ota letku ulos ja liitä laitteeseen. Voit laskea ruiskupistoolin kannessa olevaan säilytystilaan. Toteuta luovat ideasi helposti ja nopeasti. Ruiskupistoolin kevyen painon ansiosta et väsy pitkäaikaisessa maalausurakassa, vaan voit maalata myös pään yläpuolisia kohteita ilman rasitusta. Pitkä ilmaletku mahdollistaa paljon liikkumavapautta eri asennoissa. Täysi teho suurille pinnoille Boschin maaliruiskulla PFS 105E. Boschin uudet maaliruiskut. Yksinkertaisesti nopeammin. Yksinkertaisesti paremmin. Yksinkertaisesti siistiä. Parhaat projektit tee se itse henkilöille osoitteessa www.boschdoit.fi.